Tervetuloa ohjelmaan taas! Ohjelmaan, jossa unboxataan. Tämä on unboxausohjelma nimeltä Videosäkki. Ohjelma, joka keskittyy lähinnä videokasettien ja Blu-ray- ja DVD-levyjen esittelyyn. Mutta kyllähän täällä yleensä leffoistakin puhuja. Kaikesta muusta hienosta maailmassa. Ei tässä mitään, kuulkaa, olette jälleen saapunut katsomaan vähän Blu-ray-hyllyjen tonkimista, joten sitähän mä meinaan tässä kohta tehdä. Ja älkää tota noin niin kadotko kesken videon, koska lopussa on tietysti taas supersäkkiä, boi pojat, täällä on kyllä hieno filmi, että tämä kannattaa kyllä niin kuin katsoa sitten. Kannattaa katsoa sinne asti, koska vittu tässä on perkele setti. Mutta joo, Mä otan nyt tän mun liikuteltavan kameran ja meen tonne hyllylle, joten let's go! Okei, okay. sitten toiselle puolelle filmiä. Vähän ulkomaista sitten katsomaan. Ja siinä on hieno, hieno Fulsin leffa heti ekana. Cat in the Brain. Moniko on nähnyt, mennään taan. Tässä on Gore enemmän kuin enemmän kuin laki sallii. Kyllä, se on hirveitä filmiä, hirveitä filmiä. Sitten tässä on Bucktown, öö, tota Fred Williamsin tähdittämä öö, Black filmi Muistaakseni ihan hyvä. Scorpion Releasingilta on nämä. Ja sitten tässä oli hauska, tai no hauska ja hauska, mutta siis niinku hauska on tapa, miten tämä filmi käsittelee raiskausta. Niinku tosi, sellainen huolettomasti. Eli 70-luvulla asiat oli kyllä vähän eri. Ja Scorpion releaseiltä sekin. Sitten tässä on Dead Ship. Tämähän on hauska. George Kennedy näyttelee tämmöistä kipparia. Ja ne semmoinen laiva haaksi rikkoutuu. Ja ne menee sitten tämmöiseen aaven Ja se on tämmöinen natsien vanha laiva. Ja sitten siellä alkaa kummittelee kaikkea kauheita. Hui, ui, ui. Sitten ui, ui, Space Rider Scorpion releaseiltä. Eli... eli tota, Roger Cormanin filmi, Uh, tuottama siis. Joo, tämmönen Star Wars-tyyliin tehty, tehty, leffa. Ja ui, ui, ui. <coughs> oi, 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 Robot Holocaust, vittu. Tää on Tim Kinkeidin leffa. Ennen tätä Blu-ray-julkaisua, niin tätä filmiä oli tosi vaikea löytää yhtään mistä. Ja nyt tää on hieno pahvisliivisenä julkaisuna hyllyssä. Ja kun mä katoin sen, niin mä olin onnessaan ja mä olin iloisena, odotin sitä. Ja sit kun mä katoin sen, niin ei se nyt niin kauhean hyvä ollutkaan sitten. Lähinnä tylsä. Sitten tässä on äh, tota, Flavia Heredic, Florin, Florinda Bolkan. No niin, katsotaas. tässä. Oi vittu, tricks video malauta kansista huolimatta perkelee sentään. Tää on kuulkaas, tää on kuulkaas, tämä on ihan suomenkielinen julkaisu, tai suomalainen julkaisu. Siinä on meidän harvinainen, harvinainen kasetti. Ja sitten tässä on mulla pahuuden luostari, vähän vähemmän harvinainen kasetti. Niin siinä on sanottu, Flaviat sitten. Sitten tässä oli kun Soroti House Massacre. Tää oli kans Kormanin tuotanto. Mä en kyllä muista yhtään mitä tuossa tapahtui. Hei, Night of the Living Dead. Hei, mulla oli se kriteerion versio. Et en mä oikein tiedä mitä mä tällä teen. Viedään tää no joo, sinne meni. Ja sitten vittu, ehkä yksi paras filmi, ehkä yksi julmimmista filmeistä ikinä, Treads, vittu ydinsotafilmi, niin kun, siis, jos ootte nähnyt Treadsin, sitä ei, ei, ikinä unohda. Ja mä tuun tekemään tässä jossain vaiheessa ydinsotafilmin spesiaali, ja Treads on kyllä niin kun, yksi keskeisistä teoksista. Tää on, tää on tota, no niin, uusi UK-julkaisu. Blu-ray, helvetin hyvä julkaisu kyllä, että niin kun, että kyllä se on saanut kyllä niinku tosi hyvän käsittelyn toi. Sitten mulla on tässä quatermass filmejä Eli Quatermass on tämmönen Hammer, Hammer-yhtiön, tämmönen niinku, vähän niin Doctor Who. Eli mulla on tässä kaksi leffaa, Quatermass and the Pit. Ja tää toinen oli The Quatermass Experiment. Ihan jees, ihan jees. Ja hei, vähän samalta ajalta tulee sitten pahvi sliparinen Blake of the Zombies. Eli Hammer, House, Hammer Horroria on tässä. Ö, tässä oli, mä luulen, että mä oon nähnyt tämän, Ehkä niinku MTV kesäkauhua sarjassa. Onkohan se voinut tulla, koska mulle tosi hämäriä muistikuvia, että mä olisin sen tosi lapsena nähnyt. Ja se on pakko olla nähty TV:stä, koska mun tietääkseni tätä ei kyllä ole Suomessa VHSL julkaistu. Joten kertokaa joku viisaampi. Onko se tullut TV:ltä kesäyön kauhussa? Vittu, mä olin ihan varma. Sitten se oli Panos Kosmatoksen leffa Beyond the Black Rainbow. Eli Panos Kosmatos tunnetaan niinku ehkä enemmänkin sen Mandin ohjaajana. Tämä on niinku. Jos Mandy oli outo, niin tää on vielä sata kertaa oudompi. Tämä on sen aikaisempi leffa, että kannattaa katsoa, jos tykkää. Sitten tässä oli kans tosi weirdo maininke: Last Circus. Tämä on siis toi Alex de Iglesian tämmönen splatter-komedia-draama. Äh, Häiriintynyt klooni, mikä ottaa konepistolin, ampuu ampuu toisia ihmisiä. Se jotain semmoista, että niin kun on, löytyy muuten futurefilmin DVDkin julkaistu Suomessa, jos se kiinnostaa. Sitten tässä oli tosi kummallinen leffa Symptoms, missä Donald Pleasance tytär on, näyttelee tässä. Eli Angela Pleasance. Mä en tiedä, onko se muissa filmeissä näytetty, mutta tosi outo psykologinen draama on tässä. Ja nyt tulee kovaa tavaraa, ui, ui Bronx Warriors, Blue Underground, Escape from the Bronx, Mark Gregory palaa ja malata sitten New Barbarians, siinä on kova kolminko. Ja kuinka ollakkaan, täältä löytyy New Barbie ei Bronxista ja vittu uudet barbaarit ja vittu Bronx Warriors löytyy suomalaisina VHS-kasetteina siinä, että niin kun repikää siitä, siinä on kovaa tavaraa. Sitten on Larry Cohenin mielenkiintoinen leffa, God Told Me too. ootteko nähnyt? Siinä niin joukko ihmisiä käynnistää sitä niinku sarjamurhaan aallon, niin kuin eri ihmiset toisistaan tietämättä, ainakin näennäisesti, ampuu viattomia sivullisia, ja sitten ne kaikki sanoo, että God Told Me To, että siinä on tämmönen mysteeri, mysteeri taustalla. Tää on aika creepy filmi loppujen lopuksi, ja Larry Cohen osaa kyllä tämän tyylin, se on niinku sika, sika, jotenkin ahdistavaa tällä, tää muuten löytyy kyllä suomalaisena vhs Tuo paholainen nimellä tuolla jossa. No, käydään se joskus ehkä tarkemmin läpi. Se on ehdottomasti mielenkiintoinen leffa. Sitten Get Mean, elikkä, elikkä, Tony Anthony Westerni, siinä on kova jätkä, kattokaa, kattokaa mikä ase, jumalauta, siinä on miehekäs ase, <laughs> Sitä niinku taiteilijalla lähtenyt vähän keuliin tätä kanta tehdessä. Blue Undergroundin julkaisu, eli westernia on. Ja tässä on myös Blue Undergroundin hieno tuplajulkaisu Bruno Mattein taideteoksista Hell of the Living Dead ja Rats Nights of Terror on ehdottomasti niin kympin, kympin, viihdyttävyystasot on kyllä tässä kohdilla. Ja sitten House by the Cemetery Fullsilta. Itse tänkin mä voisin viedä pois, koska mulla on se Arrow-video, niin mitä mä tolla, sitten tolla teen, koska tää on ainakin ekstra köyhempi versio tämä. No, Junkin Express, Vonkar Vain, aasialaista filmiä. Mistähän mä tämän sain? En mä tiedä, jostain mä en saa tämän sain ilmatteeksi. No, oikein hyvä filmi. Siis en ole nyt aasiasen filmin ylin ystävä, mutta tää on kyllä ehdottomasti mielenkiintoinen. Mielenkiintoinen tapaus tämä, Junkin Express. Ja sitten Straw Dogs, ehkäpä Sampekin pahin kyseenalaisimpia filmejä. Ja tämä on widescreen versio Se huono puoli tässä taisi olla, että tässä mitään subtitlee kyllä tässä tässä taan olla. Vai... Ei, kyllä siinä on englis Oikein hyvä juhlajulkaisu tosta. Pekin leffasta. Sitten tässä oli kaikki Basket Caseit samassa paketissa. Basket Case Trilogy. Ja tää oli kenenkäs julkaisema, tämä Optimum Releasing, vai mikä, mikä, se oli? Tota, no, no joku, joku, julkaisu, mutta UK julkaisu kuitenkin. Se on hauskoja, hauskoja filmejä kyllä tässä. Tässä kyllä. Ja hieno steelbookki on tämä. En tiedä, en tiedä mistä mä edes ton tilasin joskus aikana. Ja sitten on kova, oi oi, The Aftermath, pelottomat. Oi oi, vittu. Tuu siinä on kuule VCI Entertainment ja hieno julkaisu kyllä. Ja vihdoinkin leikkaamaton versio, nimittäin se on yllättävän paljon saksittu tää kotimainen VHS tästä. Että niin kun, jos vähänkin kiinnostaa postapokalyptiset kökköfilmit, niin tämä on ehkä sieltä sympaattisimmista päästä kyllä tämä Aftermath. Ehdottomasti suositellaan. Sitten tässä on jälleen kerran Tony Anthony Westerni Coming at ya. Ja huomaatte, Blu-ray 3D, tää on siis 3D-leffa, niinku mitä vittua, niinku oikeesti 3D. Joo, siis tää on yksi parhaimmista 3D-leffoista, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ja siis mä näytän joskus noita mun laitteita, millä mä näitä katon, niin niin, niin tässä niinku tosiaan niin kuin vauvan paskainen perse tuodaan kameran eteen, ilotulitteita, saippuakuplia, mitä kaikkea, Verisiä, veripanoksia, posa, posahtelee, Tää on niinku ihan, tää on niinku. Tää, tää leffa on kyllä niinku, ihan niinku siis sekasin kyllä kokonaan. Että siis ehdottomasti erittäin viihdyttävä Gore Western kyllä, 3D. Sitten tässä oli tämmönen halpispoksi, mitä mulla näitä, ne on Miramax Multifeature. Tässä on Jackie Chan filmejä, Projektaa 1, 2 ja sitten Armor of God 1 ja 2, vaikka ne onkin Operatio, Operation, Condor nimellä. Mutta uskokaa pois, ne on Armor of God. Ja vittu, tässä muuten oli paskaa se, että nää oli, uudella, uusilla duppauksilla, ja siis siellä oli jotain räppimusiikkia pistetty, niinku, hyi vittu, mutta onneksentään Armor of Godissa nämä keskeiset musiikkikohtaukset oli jättetty koskematta, eli siis tää niinku, Andy Laun tai Higher Than High, ei ku se oli, se oli Jackie Chan, mikä laulaa Higher Than High, ja sitten oli se Midnight Rider on se Andy Lau. Siis ja mä puhun nyt siis Armor of Godista. Siinä on hieno, kaksi hienoa musiikkikohtauksia. Ni, niitä ei ole muutettu, mutta muuten oli jotain paskaa pistetty siihen. Yh, mutta siis nämä on jotain, just noita jotain vitosen Blu-rayta, että ei se nyt varmaan kauheasti haita. Sitten on hyvin har harvinainen julkaisu. Tässä on The Killer Elite, eli ranskankielinen julkaisu. Tai siis ranskalainen julkaisu Pekinpahin erittäin harvinaisesta digijulkaisusta kyllä se Killer Elite. Ei ole mikään erikoinen leffa, mutta kuitenkin, että harvalla on kyllä The Killer Elite hyllyssä. Ja sitten tässä on pahamainen viitun paska. Halloween Unrated Producers Cut, niinku siis Halloween kuutosesta, niinku vitu tää on paskaa. Niinku oikeesti, se Producers Cut ei yhtään paranna sitä, niinku häpeäistä. Sitten seuraavaksi tässä Editor. Mulle suositeltiin tätä. Tää on vähän tämmönen retro -giallo eli, tai Neogiolla, miten sitä nyt sanokaa. Ihan hauskaa meininkiä kyllä, mutta mä en ole ehkä Kialon ylinystävä, mutta ehkä mut vähän, vähän, vähän liikaa hypetettiin, mutta niin kuin, ihan jees, ihan jees. Australian on julkaisu. Sitten Shamelessilta Almost Human. No vittu, okei, okay. Almost, Almost. Tää oli tosi kovatasoinen Umberto Lenzin krimifilmi, että tässä kyllä ammutaan viattomia niin paljon, että, että oikein pahaa tekee. Hieno, hieno kansi kuuluisasta kohtauksesta, missä noin on kattokruunuun ripustettu ja sitten ne ammutaan jo noin. Viattomat siellä jossain talossa. Ja Michelle Soavi, hieno Church. La Chiesa. Tää on, on oikein pirullista kauhua tämä kyllä. Sitten mulla on näitä Vestron Video Entertainment, niin siis tässähän on, huomatkaa, Vestron VHS että on tossa alla. Sitten tässä on jenkkiläisiä Vestroneita. Tässä on siis Chopin Mall, mutta valitettavasti multa puuttuu tää tota noin, kotimainen VHS. Se on pitkään ollut hakusessa. Ja tätä ei ole ikinä Blood Dinneria, ei ole koskaan julkaistu Suomessa vhs mikä on harmi. Eikä muuten ole myös VAXwork 1 eikä 2 Että, kyllä. Mutta siinä ne on blu sitten. Ja sitten edelleen Westron filmiltä Class of 1999, elokuva, joka ei myöskään ikinä ei julkaistu Suomessa. Ja tämä on Mark L. Lesterin futuristinen toiminta-elokuva kouluun, koulusta, johon tulee cyborgeja opettamaan, mutta nämä cyborgit myös on murhanhimoisia ja eivätkä epäröi tappaa oppilaita. Kyllä, kuulit aivan oikein. Tämä on hieno kulttifilmi. Tässä on hyviä näyttelijöitä robotteina, kuten esimerkiksi John B. Ryan ja Pamela Greer, kyllä. Ja Patrick Kilpatrick. Ehdottomasti kova leffa, suosittelen. Sitten I Alien 2, Hell on Earth. Ei kun Alien 2 on Earth. Tätä mä esittelenkin mun alienit, alienit, alienit ulkoavaruudesta jaksossa. Siitä ei sen enempää tässä. Ja tääkin oikeastaan sopii samaan kategoriaan. The Deadly Spawn. Earth vs. the Ultimate Eating Machine, kyllä. Joo. Tässä. Tää on ihan hauska pienen budjetin filmi. Entinen näistä, missä tämmöiset ytykät sitten menee yhteen omakotitaloon ja alkaa siellä murhaan ihmisiä. Tää on muuten täytyy sanoa, että tämä on ehkä yksi paskimista Blu-ray-levyistä, Blu mitä mä oon ikinä nähnyt, kyllä. Siis tää on ihan suoraan jostain VHS-lta vedetty, jos en nyt väärin muista joo. Elite Entertainment. Tarvisi ehkä katsoa uudestaan, että onks mä, onks mä jotenkin kattonut kierron tai jotain. Sitten erittäin merkillinen filmi Possession, kyllä. Sam Neil näyttelee tota äijää ja sitten se muija tuolla joutuu pahan voiman riivaamaksi. Tämä on tosi kummallinen filmi ja myöskin video nästi. Äh, su suosittelen, tässä on aika, yksi aika inhottava kohtaus, mikä liittyy vähän lonkeroon ja tämmöistä. Että, että, kannattaa kyllä katsoa kyllä. Isabella Adjani näyttelee sitä Sam Neilin vaimoa tai muuten vaan muija. Niin ja sekin oli ihmeellistä, että tämä siirtyy Itä-Berliiniin, mikä on aika eksoottinen miljö kyllä. Return of the Living Dead, klassikko, joka ei paljon esittelyä kaipaa, kyllä. Siinä on pelti, peltiboksinen UK-julkaisu, ihan hassu, hassulla kansalla varustettu. Mutta toki tästäkin varmasti löytyy nykyään jo ehkä parempikin versio. Mutta kyllä tässä on, on aika nearly 5 hours of killer bonus Featur. Oi vittu, mä en muistanut, että tässä on näin paljon. Pitää varmaan katsoa uudestaan kyllä. Tää on kyllä mun yksi suosikki zombifilmeistä helposti. Tässä oli hauska pienen budjetin leffa Hacko Lantern. Just viime kesänä taisin katsoa kyllä. Eli tommonen joku heavy bändi helvetistä alkaa tekemään tuhoja. Ja tämä mu myös oli, tota noin, niin tossa, jos ootte kattonut Red Letter Media, niin Best of Worldsista. Niin siitä mä itse asiassa sain vinkin tilata tää. Mikä tää Hi, High Pike in Hacko Lantern? Hieno nimi, High Pike. High Pike. Ja sitten Killer Workout, oi oi, tääkin on kyllä roska ja sieltä parhaimmasta päästä öö, toi slasher -video julkaisu. tää kans taisi olla näitä, että suoraan videolla kuvattu, että ei oikein löydy parempaa versio, että niinku tällä, tällä on mentävä sitten, mutta niinku hauska pie pieni slasheri kyllä taisi olla tämä, öö, en muista tarkkaan, koska siitä on hetki, kun on kattonut. Mutta sitten, oi saatana, Deadly Prey, ui perkele ja Deadliest Prey. Tässä on kaksi kyllä niin kovaa leffaa kyllä. Siis ehdottomasti, jos olette roska-elokuvan ystäviä, ettekä on nähnyt Deadly Preytä ja Deadliest Preytä, niin ehdottomasti hankintaan. Slasher-videon julkaisut, nämä on ainakin hyviä julkaisuja. En tiedä, onko muita julkaisuja, mutta niin kun, se, on suoraan videolle aikanaan tuotuja. Ja silleen, että en tiedä löytyykö edes parempaa masteria, mutta niinku helvetin hauskaa kommandoväkivalta viidettä kyllä, että <laughs> siinä niinku tässä niinku henki on halpaa kyllä, että niinku siis ihan oikeasti, mun täytyy varmaan, mun täytyy, nämä on David A. Priorin, no tota noin leffoja, David A. Pryor on tehnyt paljon näitä tämmösiä halpisfilmejä, osa niistä on julkaistu Suomessakin, esimerkiksi Tappokone, zone. Mutta tämä on kyllä ehdottomasti, tämä Deadly Prey ja Deadliest Prey on ehdottomasti kyllä David A. Priorin magnum opuksia kyllä. Ää, mun täytyy joskus tehdä oikein tämmönen David A. Prior spesiaali kyllä. Olisiko se hieno? Kyllä se olisi hieno. Joo. Sitten, ui ui ui. Ui ui It Terror from Beyond the Space. Tääkin, tästäkin mä juttelin tuossa tavaruudesta joten ei siitä sen enempää. Sitten neljän filmiin setti, Christopher Walken, Prophecy Collection, no nää on Gregory tätä Gregory Widenin käsikirjoittama tää ensimmäinen, tämmöistä uskollista toimintaa elokuvaa tai no ei nyt varsinaisesti uskonnollista, mutta uskonnollisaiheista, joo, Ö, ostin kun halvalla sai, mitähän tää maksoi, joku vitosen tai joku, ja siinä on neljä leffaa, niin en jäänyt valittamaan. Night of the Scarecrow. Muistaakseni henkaltaustin. Olen katsonut, mutta en muista tästä mitään. Taisi olla tosi keskinkertainen. Joo. <laughs> Massacre Mafia Style. Vittu, tässä on ehkä maailmanhistorian paras traileri. Niinku siis se on uskomatonta viihdettä kyllä. Sen kannattaa katsoa se traileri olin tosi pettynyt, kun näin leffa. Se ei ole läheskään niin menevä kuin se traileri, mutta niinhän se aina on. Mutta siis oikeasti se traileri kannattaa katsoa, YouTubesta löytyy. Se on ihan sikahauska. Mutta siis kyllä tässä on hetkensä. On tämä kyllä aika, aika tyly. Ja tämä on Suomessa julkaistu muuten vhs Mulla on se tuo jossain. Mä en nyt sitä kaivannut tähän. Mutta se on tökerösti leikattu kyllä. Mä en tiedä, onkohan se joku tiedäkö, niin kuin masterileikkaus tai joku, mutta siinä näin puoliakaan siitä, mitä trailerissa on. Ja ne, ne kohtaat kyllä näkyy tässä blu on julkaisu kyllä. Tässä on ihan sikana ekstraa. Tää oli se joku Grindhouse... Grindhouse Releasingin julkaisu, että ne tekee kyllä laatutyötä nekin kyllä, vähän niin kuin Vinegar Syndrome. Ja hei, tässä oli muuten, tää oli Severin Films alkaa sitten tästä, Akse ja Kidnapped Coed. Tää muuten Kidnapped Coed, se on muuten Suomessa julkaistu VHS, Wolf Tracksin toimesta. Ja Akse, sehän on tää California Akse Massacre, mikä on pahamainen video nästi kyllä, että siinähän se on äh, e, tylsä, mutta lyhyt filmi kyllä. Mutta tää on tämmöinen Grindhouse Double Feature selvästi. Sitten tässä oli toinen video nästi Severin filmisiltä, eli House on Straw Hill. Siinä on Udo Kier, näyttelee tota, jotain tyyppiä, ja mä en oikeasti muista, mitä tässä tapahtui. Oliko tää hyvä? Mä en muista, mutta kyllä tää näyttää aika pätevältä julkaisulta, ja niinhän kyllä yleensä Severinin filmit on. Ei niitä mitään. Tätä mä just esittelin tossa videovinkki viime lähetyksessä, vai no, jossain live-lähetyksessä katselin tämän hassu filmi Bruno Matteilta kyllä. Ja tästä mä oon kuule oikein, tää on niin vitun absurdi erikoinen filmi, mä oon tehnyt tästä englanninkielisen arvostelun, se tulee jossain vaiheessa, mutta ei varmaan ö, tätä nauhoittaa, tai siis kun tämä tulee pihalle, niin se ei ole varmaan silloin tullut pihalle, mutta siis tässä on kyllä niin kun, tässä on niin balls to the balls outo leffa, että niin kun, tää, tää, ansaitsee enemmänkin kyllä niin kun, sitten palstatilaa kyllä tämä leffa, että odotelkaa mun tota Videotalk-kanavalle sitten Night Killer-arvostelua, tilatkaa kanava, jos ei se ole tilas, tilattuna. Terminator 2, mutta ei suinkaan Arnold Schwarzenegger, vaan Bruno Mattei Terminator 2. Tästäkin on tehnyt englanninkielisen arvostelun ja sama, samat jorinat tähänkin kuin tuohon tota, no niin Night Killeriin, koska niinku, tämä on myös niinku, ja sitten on Robovar, ja tästäkin on tehnyt englanninkieliset arvosta. Mä oon selvästi Bruno Mattei fani, mutta hei, kukapa ei olisi. Tää on niinku suoraa Predator rip-off, tää Robovar, että tää on niinku siis niin suora rip-off, että se pitää oikeasti nähdä, sitä ei voi selittää. Ihan vitul jees, tää on yksi mun suosikki roskafilmeistä. Jos et ole nähnyt Robovaria, niin tässä oikeasti on DVD, tai siis Blu-ray, mikä kannattaa ilman muuta tilata, vapaata. Kaikki Severin filmit taitaa olla aluekoodivapaita kyllä, että ne kannattaa tilata. Tässä ei muutenkaan tainu olla Vissiin, mit no Westronit on aluekoodilukettuja, mutta muuten nämä taisi olla kaikki koodivapaita, mitä mä oon tässä hyllystä esitellyt sitten. Ja edelleen pari Severinia vielä tossa ennen supersäkkiä. Death Warmed Up, ja mulla on hienot pahvisliparit tässä. Äh, Austraalianen otsploitaatiofilmi tässä lentää tosi paljon verta, ja tää oli Suomessakin julkaistu silloin VHS-aikaan. future tosin tosi paljon leikattuna. Mutta kuitenkin, niin jos haluaa nauttia Death Worm-tapista kunnolla, niin kannattaa esimerkiksi tämä Severinin Blu-ray hommata, koska siinä on hetkensä. Se on tuttuun tyyliin tämmöinen tosi sekopäinen aussifilmi. Ja Bloody Moon viimeisenä Severiniltä maalauta. Tässä on kova, kova filmi kyllä. Jess Frankon leffa. Uh, videonästi, entinen Videonästi ää, slasher filmi missä psykopaatti päästetään mielisairaasta, vaikka tohtori ei ole varma siitä, että onko se parantunut. No, sitten alkaa ruumiita tulee, mutta onko se sitten se syyllinen vai onko se joku muu? Eli tyttökoulussa aletaan kyllä niin kuin pistää verta vuotaen sitten. ja kuten tässä kannessa, niin tässä on ehkä tämä legendaarisin kohtaus varmaan, mikä ansaitti tälle filmille tota noin, Luot, luokituksen on tämä, kun tämä muija pistetään siihen, sidotaan siihen kivi, kivipyörään ja sitten sirkkelillä leikataan hienosti pää irti. Että se oli varmasti enemmän kuin tarpeeksi kyllä pistää tää kokonaan kieltoa sitten Brittien saarella. Huippufilmi, jos ette ole nähnyt, yksi Jess Frankon parhaista kyllä. Ja erittäin hyvä julkaisu tämä Severinin julkaisu, mikä tässä nyt on featuroitu. Ja tää on itse asiassa myös englannissa julkaistu tää, että niinku ajat ovat vähän muuttuneet sitten. Että hienoa työtä, He Severinin pojat, hienoa työtä. See. Supersäkki. Oi, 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 supersäkki. Ja mitähän sieltä löytyy? Katotaan, mitä löytyy. Oi vittu. Ai, ai, katastrofi. Ai. Noni, maniak nukkemurhaaja on vhs sieltä ja sitten voitte varmaan arvata, että täällä on kyllä, ui, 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 Blu-ray. Ja vielä 4K-restauraatio Blue Undergroundelta. Ja tässä on tämmönen hieno hologrammi kansi. Tämä on aivan upea. Mä en tiedä kuinka hyvin tämä välittyy sinne kotikatsomoon, mutta tässä on tää kuuluisa kansi tehty hologrammi versiona. Kolmen diskin limited edition, eli kolme diskiä tarkoittaa sitä, että siellä on äh, extra, on ekstra, ykköslevyllä on niin kuin leffa, kommenttiraidat, kakkosella on ekstrat, jne, ja kolmannella levyllä on CD, soundtrack CD. Olen kaikki katsonut läpi tästä, ja oikein hyvä paketti. Mulla itse asiassa soundtrack CD taitaa olla tuo töissä, töissä, missä mä oon kuunnellut sitä. Mutta muuten kyllä kaikki on, kaikki on tällä hetkellä tallessa. Joo, katsotaan vähän sisään. Siellä on niinku, tossa on leffa, jotain flyereitä siellä välissä ja sitten tässä on joku tämmönen bukletti ja extra levy. Ja kuten huomaatte, soundtrack-levy puuttuu siitä, mutta erittäin hieno paketti ja ainakin tällä hetkellä definitiivinen paketti tämä Maniac, kyllä tästä Maniac-leffasta. Ja sitten tässä on vielä bonuksena on tosiaan kurlyvideo Maniac nukke murhaa ja vaani ja tappaa varoitus, älä mene yksin ulos. Ja sitten tässä tämä tosiaan niin Maniac 4K Restoration. Ja se restauraatio tehtiin näistä uudelleen löydetyistä noista, tota, noista filmimastereista. Ja aikaisemmat versiot on tehty 35 millisestä interpositiosta. Okei, okay, nyt mä saatan puhua paskaa, tämä ei ole mun ominta, ominta alaa. Mutta siis se tarkoittaa että se on semmoinen kuin masteriprintti. Ja sehän tarkoittaa sitä, että meini alunperin kuvattiin 16 millisellä filmillä, joten 35 millinen masteri tarkoittaa sitä, että se on alun perin ollut semmoinen blow up. Eli sitä on isonnettu siihen filmiä varten, 35 millistä filmiä valte. Mutta tämä Blu-ray on masteroitu alkuperäisistä 16 millisistä elementeistä, joten kuvanlaatu on huikea parempi tässä, koska tämä blow-up-prosessi kuitenkin aina vähän pehmeyttää sitä kuvaa, ja varsinkin se on tehty silloin joskus 80-luvun alussa, niin, niin voitte kuvitella, että se vaikuttaa siihen kyllä tosi paljon. Mutta siis tässä on aivan mahtava kuva, aivan huikean mahtava kuva, ja siis koska se on 16-milliselle film, film, filmille kuvattu, niin voi olettaa, että tästä ei välttämättä enää tule parempaa julkaisua. No, ehkä kyllä varmaan tulee sitten, niin kun, siis on Blu-ray, mutta ke kenties tulee UHD-julkaisu sitten myöhemmin, mutta niin kun, öö, mä en oikein tiedä sitten saako enää meiniäkistä enää yhtään sen parempaa kuvaa ulos kuin tämä Tää Blu-ray, koska blu ray resoluutio käytännössä vastaa 16 millistä filmin resoluutio. No, kenties sitten UHD-levylle voidaan kyllä niin julka sitten lisätä myös tämä HDR, käsittely, mutta niin kuin, katsotaan sitten, että epäilemättä semmoinen joskus tulee, koska nythän niin on samassa aikaan, kun tämä julkaistiin, julkaistiin myös Zombie Flesh Eaters, ja nythän sitten vuosi myöhemmin on ilmoitettu, että tulee Zombie Flesh Eaters, tulee 4K UHD-levynä, että niin kuin, onneksi en ostanut sitä, että nyt pystyy siihen, sitten se, siihen satsaa, mutta siinä on Maniac, hieno leffa, ja täytyy sanoa, että vaikka jo monet sanoivat sitä slasher-filmiksi, niin mun mielestä se ei ole slasher-filmi, tämä Meiniäkin, vaan siis se on enemmänkin tämmöinen sarjamurhaaja-portrait-kuva, vähän niin kuin Henry, Portrait of Serial Killer, mutta niin kuin, siis se on Joe Spinnellin show, Joe Spinell tekee hieno, hienon roolisuorituksen tällä Frank Zitona, ja se on vitu hullu, crazy motherfucker, ja siis tämä on oikeasti, oikeasti niin kuin tosi, tosi huippuleffa, että niin kuin tämä löytyy myös kotimaisena, tota, kotimaisena DVDnä, ehkä helpommin kuin tämä, Blue, Blue Underground, ellei te halua tilata sitä USAsta, mutta mulla on tässä jossain pitäisi olla täällä, täällä tuota noin, niin maniac, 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 isä a maniac, maniac, en mä nyt nää vittu, missä vittu on maniac? Tos. Maniac, maniac, sieltä löytyy. Suomalainen DVD. Se on varmasti helpompi löytää kyllä kuin VHS tai, tai tota noin, niin tää Blu-ray. Eli semmonen maniac. Ja hei, se vielä piti sanoa, että toi Visa Mäkisen kurlyvideo niin se on leikattu vaikka kuinka perkeleesti. Eli, eli homma on mieluummin DVD kyllä, jos haluat sen oikeasti katsoa. Jees. Huhhuh. Siinä hei, tämän kertaiset. Kiitoksia, että olet vielä siinä. Jaksoit katsoja. Tota, jos tykkäsit, niin pistähän kanava tilaukseen, koska mulla on vielä paljon noita Blu-ray-hyllyjä käsittelemättä, ja sittenhän ei ole käsitty DVD-hyllyjäkään ollenkaan, kyllä tässä ohjelmistua piisaa, että jos tykkäsit, niin pistähän siihen kuule peukku ylös siihen videoon ja kommentoi vaikka jotain, jos joku jäi kaivaan tuossa, jos mä puhun jotain paskaa, se voi olla aina mahdollisuutta, ja, tai jos, jos tota noin, niin haluat nähdä erikoisemmin, tai tai jos haluat nähdä tarkemmin jotain noista julkaisuista, mitä mä esittelen, niin pistä kuule kommenttia tulemaan. Joo. Kiitoksia taas kaikille ja palataan asiaan. Moi!